Hyvää iltaa. Siellähän sitä ollaan tuossa maasepun raahassa. Ja jotkut on sitä niinku sanonut, että onko sitä niinku vähän raahottunut, niin sanottan näin, niin nyt ollaan niinku semmoisella kultaisella keskitiellä ja mikä perkele sillä pimputtaa. Kultaisella keskitiellä, että mieli on nyt kyllä niin raahallinen, että hermotko ei pala ennen. Niin mutta se tekee just tämä ympäristö luontoa lähellä, niin silloin sitä ihminen on niinku siinä kultaisella keskitiellä. Se raahottaa niin paljon hermolepää ja näin poispäin. Täällä kun kuleeksi iltasi, tekee tämmösiä kävelyitä täällä ja katsoo ja nauttii tästä luonnosta. Takapihalla käy välillä ottamassa kuhia ja vähän murkinata kielen alle ja näin nikkästi. Silloinhan sitä rupeaa raahottumaan ihminen. Silloin ollaan niinku balanssissa. Jos niinku katsoo niitä jo, että alkuaikojen videoita, niin silloin ei ihan oltu niin balanssissa, että mikä siellä pojat siellä uipi. Niin silloin ei oltu niin balanssissa, että niin se vaan ympäristötekijät sun muut, niin ne vaikuttaa ihmisissä. Tiellä sitä passaa kuule. Joo, tänään sain tuossa yhden kalastusvideon linjalle ja niitä tullut sitä mukaan, kun aina saa materiaalia läjiä, että kovasti aina kuvaat kuvan kyllä kaikki kalastushommat, että no kamera ei voi koko ajan tietenkin olla piellä. Ajanko ihan koko aikaa, mutta kyllä minä aika suurimman osan on saanut noista tilanteesta naahalle, että tallennettu. Teepä sitä. No joo, että on jäänyt välistä. No tänne esimerkiksi yksi jää välistä. Mutta se ei ollut ahve, että ei onnes ollut mikään isompi merke. Muistikortti oli siinä vaiheessa täällä. Niin aina tässä muistossa semmosia pikkujuttuja, että muistikortti aina tarkisto, tyhjentö, akku on akussa virto, kaikkea semmosia. Joskus ne vaan unohtuu. Mutta ei nyt ole mitään oleellista kuitenkaan niihin takia välistä jäänyt. Kyllä. Tuossa tänne vielä vähän kopaasta tuosta. Olisiko sinä kuhaa syönillä? Mutta sanottuna minä voin sanoa parhaan syöntiajan. Ei ole illasta. Eikä se ole ihan aamustakaan, vaan se on se kuhan nyt ottoaika, minkä minä olen tuosta eniten saanut kuhia, niin se sijoittuu aamu 9 ja päivä 12 välillä. Joka päivä. Tänne niin se 10 aikaa meni, tein ensimmäisen heito kuhaa kiinni. Aina. Niin just niihin aikaan. Minä en tiedä mikä siinä on. Tullako ne silloin tuohon pyörimme vai mikä se on. Se on just kun nakutettu aina, niin sammoihin aikaan. Illalla on koetellut. Satunnasti on joskus saattanut saada yhden kuhan illalla, mutta melkein aina se on se aamupäivä. Ja myöhänkin, ja on koettanut 11 aikaa. 12 aikaa illalla. Ei. Mutta sitten se on se aamupäivä. Silloin. Silloin siltä nasahtellaan. Mutta eikä tässä tämän kummasempia. Pientä turinata tähän illan suuhun ja laitella tuossa video jossain linjalle ja kopausta tuosta, saisiko vähän kalamateriaalia. Kalastusmateriaalia tuossa naahalle ja näin.
Minä pyrin aina kalastusvideon katsomaan nyt se, että mulla nyt on vähintään se 5-6-7 minuuttia se, siinä hujakolla kunhan on, niin silloin minä aina kalastus videota laitan tulemaan, että yhden jakson. Ja sitten jos on enemmän, niin mitä enemmän sen parempi, ei siinä mitään. Minä ainakin omasta mielestäni niin kalastusvideot on minusta parhaita videoita, mitä minä olen ikinä tehnyt, että niistä minä ehkä tykkään niin eniten, että kaikki muu on vähän niin ja näin, että hupautuksia, mutta minusta on niinku kalastusvideosarja on paras sarja, mitä minä olen tähän mennessä tehnyt. Ja nännikkästi. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tää.